Olipa kerran köyhä perhe. Heillä oli kaivo, jossa ei ollut juomakelpoista vettä. Onpa täällä kuivaa. Tulisipa sade, niin kaivomme täyttyisi vedellä. Mutta eräänä päivänä tuli rankka sade. Jihu! Jipii! Ihmiset olivat onnellisia, kun kaivo täyttyi puhtaasta vedestä. Seuraavat päivät toivat mukanaan taas saman kuivuuden. Voi voi, kaivomme on taas tyhjä. Niin on, taas tämä sama kuivuus. Kuivuuden jatkuessa perhe päätti muuttaa paremmalle alueelle. Meillä on pitkä ja rankka matka edessä. Onneksi otimme ruokaa mukaan.